No niin, tervetuloa pitkästä aikaa tänne mun studion puolelle, eikä tänne harrastetilan puolelle. Ja tänään puhutaan kameroista, Action-kameroista. Nimittäin mulla on tuossa toi DJIin Action 6, minkä on tuossa aika hiljattain hankkinut. Ja mulla on ollut oikeastaan tässä jo hyvän aikaa semmoinen ajatus, että pitäisi joku uusi Action-kamera hommata. Ja on katsellut ja odotellut vähän, että sitten kun tärähtää joku semmoinen sopivan oloinen uusi julkaisu, niin isken sitten kiinni. Mä sitä Action 5 siinä jo vähän kattelin, mutta odotin, että 6 varmaan kohta tulee ja niin se tulikin ja sen nappasin nyt sitten ja katsotaan vähän mun kokemuksia tästä, että onko tästä mitään iloa, missä se on hyvä, missä se ei ole hyvä ja näin päin pois. Vähän niin kuin otsikkokin varmaan jo sanoo, niin tää on toisaalta hyvä, toisaalta huono. Mun tausta näiden Action-kameroiden kanssa on sellainen, että oikeastaan tuolta niin kuin drone-puolelta se lähti mulla tämä homma niin kuin muutenkin paljon tämä kuvaustouhut, niin tässä on jotain näitä, mitä mulla on ollut käytössä, eli tämä oli joku, en edes muista mikä, joku vitonen tämä oli, mutta siis hyvin tämmöinen kompakti kamera, mikä on nätti laittaa dronen tai lennokin kyytiin, niin sitä on jonkun verran aluksi käyttänyt ja on mulla ollut aiemminkin jotenkin vielä vanhempia ja huonompia Action-kameroita. Mutta sitten näitä GoProita on sen jälkeen mulle siunaantunut 3, eli tässä taitaa olla, tämä on vissiin se 6, ja tuossa olisi sitten se 7 Black ja sitten tää olisi se 8 Black, sitten siinä on tommonen kiinnike laitettu sitten tohon kanssa noita ND-filtreitä varten. Mun kokemukset tuosta GoPro-systeemistä näiden pohjalta on ollut semmoset, että päätin, että ikinä en enää yhtäkään GoProta osta, koska ne aina ylikuumenee tai muuten vaan tilttaa tai jotakin muuta. Ja toi 7 varsinkin on niin kuin aivan onneton ollut sen osalta, että mulla on jonkin verran mennyt matskua pilalle sen takia tässä nyt näissä kuvailuissa, että se ei ole sitten jostain syystä sitten mitään sieltä löytynytkään siinä vaiheessa, kun on ruvennut sitä muistikorttia sitten kattelemaan. Ja ne pitää aina puutata niin, että tuosta auki ja akku pihalle ja takaisin ja noin, niin sitten taas hetken aikaa aina toimii. Mutta tämä 8 näistä nyt on ollut vielä semmoinen niin jossain määrin käyttökelpoinen. Muistaakseni tässä nyt ei hirveästi suurempi sensori tai muuta ole verrattuna tähän 7, mutta toi bitrate on parempi, niin tästä saa semmoista matskua, millä oikeasti tekee jotenkin. Sitä voi jopa ihan vähän väriäkin säätää sitten ilman, että se hajoaa aivan totaalisesti se kuva. Niin tuo on aivan ollut vielä jees. Mä oon sitä kyllä käyttänyt noissa autopätkissä sun muissa. Ja no, kyllä näitä muitakin. Kyllä tuolla 6:llakin, joskus kun se laittaa kuvaamaan autosta tuulilla läpi vaikka vain eteenpäin, niin kyllä siitä semmoista vielä ihan ok tavaraa tulee. Tätä 7 mä en ole oikeastaan ole enää käyttänyt, kun se on niin tilttaileva, ettei sitä tee oikein mitään. Olen kuitenkin ajatellut, että tuosta 8:stakin on nyt aika monta sukupolvea tullut sen jälkeen, ja sitten on tullut näitä muita valmistajia, tosiaan DJI ja sitten tämä Insta360, molemmat on aika vahvoja toimijoita ton GoPron ohella, niin ajattelin, että eiköhän sieltä voisi löytyä mulle joku sopiva nyt sitten, mikä olisi jo selvästi parempi, mitä tämä 8 on sitten ollut. Sillä lailla ihan niin kuin kovat odotukset mulla oli, että tämä nyt varmaan vie mun Action Camera Gamein niin kuin aivan uudelle tasolle sitten tämä Action 6. Ostin tästä sen seikkailupaketin, Adventure Packin, jotta sai sitten no siinä tuli tämä kepakko mukana, mikä tässä on mulla kiinni. Tämä on aivan näppärä, tämä saa melko pitkäksi tuosta. Ja sitten tuli lisäakkuja ja niille laturi, eli 3 akkua yhteensä. Nämä on 1950 mAh nuo akut. Ihan hyvän kuvausajan saa yhdellä tuommoisella akulla, että verrattuna noihin vanhoihin kameroihin, niin aika mukavasti kyllä yhdellä akulla. Toki kylmässä sitten se suorituskyky laskee aika paljon niin kuin muutenkin muillekin kameroilla, mutta noin niin kuin yleisesti ottaen niin aika hyvä kuvausaika tulee yhdellä. Sitten mä otin siihen nämä ND-filterit mukaan. Mitenkäs tämä aukeaa? Niin kuin näkyy, en ole kertaakaan vielä käyttänyt. Eli 8, 16 ja 32. Ja ken ei tiedä mikä on ND-filterin tarkoitus, niin se on tämmöinen vähän niin kuin aurinkolasi sille linssille, eli saadaan pikkasen pimennettyä sitä valon määrää, mitä sinne tulee sisälle, niin voidaan käyttää sitten sopivampia säätöjä siinä kamerassa käytännössä, että ei tarvitse niin kuin tiristää sitä aivan niin tiukille sitten sitä kameraa, saadaan esimerkiksi hyviä hidastuksia tehtyä edelleen, vaikka olisi kirkaskin keli sun muuta, niin nämä on toisinaan ihan hyödyllisiä. Vielä en ole tarvinnut, mutta nyt kun alkaa olla kevätkelit, niin jos nyt pihalle menisi auringonpaisteeseen, niin varmasti olisi käyttöä. Mutta tämä on ehkä vähän semmoinen, että no, maksukohan tämä vajaa 50 tai jotakin, että ei välttämättä kaikille niin tarpeellinen, riippuu mihin tätä käyttää tätä kameraa, mutta olen käyttänyt noissa dronellakin kuvatessa noissa mun GoProssa, niin ajattelin, että voisi kyllä tähänkin heti ottaa. Jos nyt ihan ekana tästä kamerasta katsotaan sitten vaikka tätä niin kuin koko puolta, niin otetaan se vaikka irti tuosta kepakosta ensin.
Täällä on siis tämä ihan näppärä, tämä kiinnitysjuttu. Siinä on sekä magneetti ja sitten tämmöiset leuat siinä vielä kaverina. Se toimii aivan jees. Mutta jos nyt verrataan tätä sitten vaikka tähän 8, mikä mulla tuossa on, niin jonkin verran kookkaampi tämä toki on. Varsinkin niin kuin tälle leveyssuunnassa niin on isompi ja on se paksumpikin tuohon verrattuna. Mutta ehkä sen tuosta voisi katsoa parhaiten, että tuolla tavalla näkee vähän sitä eroa. Tästä puuttuu nyt tämä luukku tuosta GoProsta, mutta ei se mitään. Onhan tämä itse linssi tuossa niin kuin selvästi suuremman kokoinen, että tästä jos ottaa tämän suojan ympäriltä, siellähän on tämä neliskanttinen tämmöinen pienempi tää sisällä, ja sitten jos katsotaan ihan niin kuin varsinaista linssin aukkoa tuosta niin kuin suojalasin takaa, niin on se niin kuin jonkinmoinen ero näiden välillä. Mutta mä sanoisin tästä niin kuin koon puolesta, että tämä on vielä mun mielestä niin kuin action-kameraksi niin kuin hyväksyttävän kokoinen. Kauhean paljon isompi tietysti niin kuin action-kamera ei voi olla. Tämäkin nyt jo vähän jotakin painaa, että jotta se on niin kuin näppärä käyttää, jos sen haluaa vaikka pitkän kepakon päähän, että olikohan tämä joku 1,5 metriä vai mitä tämä mahto olla tämä, niin kyllä se nyt jo vähän siellä niin kuin keikkuu sitten, että se paino ihan mahdoton tietysti saisi olla. Mutta muista tämä on vielä niin kuin ihan ok, että tämän kokoinen muista action-kamera voi olla. No sitten näyttöhän tässä on hyvän kokoinen täällä taustalla. Oikein kovasti näkee siitä, että mitä tapahtuu. Voidaan tuosta vaikka käynnistää se samalla. Vähän näkee tuosta, että mitä sille kuuluu. Niin tästä on kyllä hyvin helppo katsella, että mitä ollaan kuvaamassa. Ja se, mikä tässä oli kivaa, niin tässä on myöskin toi eturuutu tuossa, eli tämmöiselle oman naaman kuvaajalle, eli tubettajalle tai jollekin muulle tämmöiselle, niin toihan on loistava, että näkee vähän, että mihinkä tämä osoittaa. Että vaikka se action-kameran niin kuin kuvakulma on tosi laaja, että kunhan vähän osoittaa sinne päin, niin tietää, että kyllä siellä niin kuin jollakin kuvassa ollaan, mutta tuosta nyt saa sitten vähän vielä vahvistusta asialle, että mihinkä päin sillä nyt sohitaan sitten, jos se on niin kuin ittehen päin se kamera siinä. Niin kuin nyt varmaan, no en mä tiedä, mutta itsellä ainakin aika monesti varmasti on. Sitten jos mennään näihin niin kuin teknisiin spekseihin, mitkä tietysti ainakin mua kiinnosti ja varmaan muitakin, niin sensorin koko tässä on niin kuin 1/1.1 tuumaa, eli alle 1 tuuma, mutta tässä nyt sitten taas mennään siihen, että oikeastihan tämä niin kuin se 1-inch sensor, niin se ei oikeasti ole tuumainen kenno, vaan se tulee jostakin sieltä historiasta kaukaa, ja se on noin 16 milliä se niin sanottu 1 tuuman kennon se lävistäjä, ja tämä nyt sitten kun on yksi jättänyt 1.1, niin tämä on joku 14,5 milliä, eli vajaa 1,5 senttiä on niin kuin se näin vinottaen tuo sensorin halkaisija sitten, tai kennon tuolla linssin takana. Silloin väliä tietysti siinä, että mitä suurempi, niin yleensä sen paremmin sillä saadaan valoa kerättyä ja sen kohinattomampaa kuvaa saadaan aikaiseksi ja YMS. Suurempi kenno tietysti enemmän hintaa, vaatii enemmän tilaa, varmaan vaatii kaikennäköistä jäähdytystä ja muuta ja vaatii enemmän varmaan prosessointitehoa, jotta sillä saadaan jotakin järkevää aikaiseksi ja muuta, että se rupeaa niin kuin kertautumaan varmaan se homma aika nopeasti siinä. Tämä ei nyt koon puolesta mikään niin kuin huikean suuri vieläkään ole tämä kenno. Koska jos verrataan vaikka tähän Phantom 4 Prohon, niin tässä on se tuuman kenno, ja tämähän on vuosia vanha laite. Ja kaiken lisäksi tämä lennättää sitä kameraa tuolla taivaalla, niin se, että tähän laatikkoon ei ole vielä saatu yhtä isoa, niin se on mun mielestä vähän niin kuin action-kameroiden tietyllä lailla niin kuin semmoinen, mitä sanoisi, nolopuoli, että siihen ei sen suurempaa nyt sitten tuohonkaan vielä saatu. No toinen tosi tärkeä juttu sen kennon lisäksi on tietysti se optiikka, eli tämä linssi kautta muu tuossa, mikä sitten sitä valoa sinne sisälle ohjaa. Niitä on tosi vaikea niin kuin vertailla minkään speksien puolesta niin kuin näissä action-kameroissa, missä se on hyvä ja missä huono. Kuvan laadussa sen sitten voi nähdä, että miten mikäkin toimii ja kuinka pimeässä mikäkin pystyy kuvaamaan, että kuinka se saa sitä valoa sinne sisään kerättyä sinne kennolle asti. Mutta oletus tietysti, että se voisi tässä olla jo jossain määrin parempi, mitä vaikka näissä vanhoissa GoProissa. Akun keston puolesta tälle lupaillaan, että sellainen 4 tuntia olisi se, mitä tuosta irti saisi, ja sitten lisäksi on niin kuin hyvä kylmänsietokyky mainittu siinä, ja no näin se on, mutta kyllä se tosiaan kylmässä oikeasti niin kuin totta kai paljon nopeammin kuluu se akku, ja varmasti tuo 4 tuntiakin tarkoittaa sitä, että siinä ei hirveästi sammutella välissä, ja varmasti jos 4 tuntia meinaa saada akun kestämään, niin nuo näytöt ei voi olla koko aikaa siinä päällä.
YMS eikä kaikista rajuimmat kuvausmoodit niin kuin virran käytön puolesta. Mutta joka tapauksessa se on ihan hyvä. Niin kuin mulla ei ole moitittavaa tuosta akun kestosta, mutta mun mielestä silti kannattaa ostaa tämä paketti, missä tulee noin lisäakut. Niin se ei ole niin paljon kalliimpi kuitenkaan. Se on kaikista typerintä sitten, jos sulla on se tilanne, että olisi kuvattavaa, mutta sitten jostain syystä virtaa ei ole ja nämä ei nyt paljon tilaa vie, noin lisäakut sitten tuossa kotelossa. Ja tosiaan täällä on sitten toi USB-paikka tuolla, että tämän saa laittaa latautumaan suoraan, että nämä akut on tuolla sisällä. 20 metriin sanotaan, että tämä olisi niin kuin vedenpitävä. No siitä mulla ei ole kokemusta, ei ole niin syviä sukelluksia tullut koskaan tehtyä. Noilla GoProilla vanhoilla on joskus kuvailu vähän jossakin mökkirannassa ja hyvin ne on sitä ainakin sietänyt, että ei siinä mitään. Ja ei tosiaan ole tarvetta ollut sitten mennä 2 metriä syvemmälle kyllä. No sitten tämän mun käytännön kuvaamisen takia, niin tätähän on mainostettu, että tähän saa suoraan kytkettyä noita DJIin mikrofonisysteemejä langattomasti. Ja mullahan on tämä DJI Mic käytössä. No nyt täällä joku toinen täällä jemmassa, koska mulla on täällä nyt sitten paidassa kiinni tämä toinen mikki ja toinen on sitten tuolla kamerassa. Mutta tosiaan tämä ykkösmikkisetti ei ole yhteen sopiva. Se kakkonen on sitten jo, ja muut mitä miniä ja onko sitten jo kolmonenkin tullut, niin ne taitaa saada niin, että ne yhdistyy langattomasti tuohon. Se olisi kiva. Mä en sitä silloin tarkistanut aivan niin tarkkaan, että toimiiko tämä, mutta voi olla, että jossain kohtaa mulla noin mikit päivittyy, niin sitten sekin onnistuu tuon kanssa, mutta tämähän nyt itsessään ääntä toki tallentaa, ja sitten mä voin laittaa täältä tämän tallennuksen päälle, että tämä tallentaa tämä mikki tänne sisäiseen muistiin, niin ne on aika helppo synkata sitten editissä, että se ei sillä lailla ole ongelma, kunhan vaan muistaa laittaa tämän mikin tallentamaan. Tämän käytännön käyttämisen puolesta tämä on mun mielestä tosi toimiva. Tämänhän saa niin, että jos sulla on täällä asetukset valmiina ja oot vaikka kuvannut äsken jotakin ja sitten haluat yhtäkkiä, että hei nyt kuvataan lisää, niin tämähän on niin käytännössä saman tien käynnissä, kun painaa tuosta kuvausnapista. Se lähti heti raksuttamaan siitä, että ei juuri mitään viivettä, ja nyt se sanoo, että se sammuu sitten, jos et tee mitään, mutta jos sä haluat, niin se voi tuosta keskeyttää, että se jää päälle. Että voidaan kokeilla vielä uudestaan, eli okei, nyt pitää kuvata jotakin, naps, se on heti siinä. Noin. Tämä on parannus ainakin noihin vanhoihin GoProihin verrattuna. Toistaiseksi en ole kyllä saanut tätä tilttaamaan vielä kertaakaan, mikä on myöskin erittäin hyvä juttu. Tässä oli semmoinenkin ominaisuus, että tämän saa tavallaan kuvaamaan niin kuin koko ajan siellä taustalla, että se puskuroi sinne ja sitten kun painat nappia, niin se on tavallaan ottanut sieltä pienen matkaa niin kuin taaempaakin sitä matskua, mikä jää sitten talteen, että jos jotain sen tyyppistä tekee, niin se voi olla hyödyllinen. En ole ehkä itse kokenut sitä niin tarpeelliseksi. Se varmaan syö akkua sitten kuitenkin ihan eri malliin, jos se koko ajan siellä kuitenkin taustalla raksuttaa. Niin ennemmin sitten vaikka isolle muistikortille laulatan sitten niin kuin koko ajan tätä, niin jää sitten talteen sitä matskua sieltä koko matkalta. Koitetaan tuosta vaikka avata nyt tämä. Muistankohan vielä kuinka päin tämä auki. Noin. Täällä on tosiaan akku sitten täällä kyljessä tyypilliseen tyyliin. Tuolla noin. Ja sitten tuolla on muistikortti. Ja mikäs mulla olikaan täällä? Mulla on 256 giganen SanDiski tuolla, niin siihen menee jo ihan mukavasti tavaraa. Ei tarvitse jatkuvasti huolehtia siitä. Se on myös mun mielestä semmoinen, että vaikka massamuistien hinnat on nyt tainnut nousta aika paljon, niin ei muista kannata liian pitää muistikorttia koskaan ostaa. Siitä tulee vaan pahamielisenkin kanssa. Ja semmoisia pieniä käytännön juttuja, mitkä oikeasti sitä ärsyttää, jos se on liian pieni se kortti. Se, mitä tämä toi kans uutena, tämä Action 6, niin tässä on säädettävä aukko tässä kamerassa. Eli tuossa lukee tuossa linssissäkin, että F2 F4. Mä en kyllä sille oikein ole löytänyt niin kuin käytännön hyötyä. Toi on niin pienikin toi muutos tuossa, että en mä nyt niin kuin... No, me voidaan kokeilla sitä vaikka käytännössä tässä nyt, niin otetaan täältä nyt sitten aukon valinta tosta. Sen voi näköjään tuosta laittaa kiinteäksi 2.8 ton aukon, tai sitten täällä on tämä automaatti, jolle voi säätää, että mitenkä isoksi se sitten niin kuin maksimissaan, että jos haluaa tuonne 2 asti sen menevän, niin sen voi tuosta sitten säätää. Mutta katsotaan nyt. Nämä on kyllä niin pieniä nämä erot, että en mä oikein tiedä, onko tuossa nyt niin kuin mitään pointtia, mutta se ei aina näköjään sitä fiksata niin kuin muuta kuin tuohon 2.8, niin tätä on ehkä vähän hankala niin kuin tässä testata. Että se, että panko mä tuon niin 2 vai 2.8 alkamaan, niin
ei nyt tee niin isoa muutosta, että oikeastaan aivan se ja sama. Kuvaustiloja täältä löytyy sillä, että mulla on täällä 4K 16:9, eli se normaali, millä itse tupeen kuvailen, ja 25 fps mä käytän yleensä. 24 tietysti on se ultrasinемaattinen, mitä jotkut tykkää, että se pitää ehdottomasti olla, mutta mä en itse siitä, mun mielestä se ei tee siitä yhtään hienompaa, vaan se on aavistuksen semmoinen nykivä kuva, ja tätä ei nyt tehdä isolle kankaalle tätä systeemiä muutenkaan, niin se ei haittaa, mutta 25 on mun mielestä aika optimaalinen niin kuin mun käyttöön. Et toki täältä sitten löytyy vaikka 120 freimiä, jos haluaa sitten niitä hidastuksia ottaa, niin toi on sitten jo semmoinen, millä saa ihan mukavan hidasta matskua. Tässähän on sitten tämä kenno tosiaan tämmöinen niin neliskattisen mallinen, että tuossa voi laittaa tuon 4:3, jos haluaa, sitten sieltä voi kroppailla sitten, eli niin kuin leikata editissä sen oikean koon sitten itselle käyttöön. Ja sitten löytyy myös 8K-versio. Mä en ole tuota edes kyllä itse käyttänyt. Voisi toki testata, onko tuosta mitään iloa, saako sieltä sitten niin kuin kroppaamalla vähän parempaa dataa ulos, mutta mä luulen, että tämmöinen pieni kenno ja optiikka, niin ei sinne sitä dataa niin kuin sitten lopulta niin paljon enempää jää, vaikka sitten resoluutio on niin kuin isompi. Et siitä kun lähtee sitten sitä leikkelemään, niin tuskin se hirveän paljon parempi sitten kuitenkaan se lopputulema on. Niin mä luulen, että tuo on aika optimi. Otetaan tästä nyt semmonen, nyt on 4K. Kuvataan tästä vähän tuota Nessi-konsolin kulmaa tuosta, että miltä se näyttää. Vähän voidaan liikutella näin. Ui. Otetaan sitten 8K:lla seuraava näyte. Sieltä. Noin. Tuosta tulille. Ja katsotaan nyt sitten, onko tässä mitään eroa. Mä koitan tästä hyvin samasta kohtaa niin kuin kuvailla. Kroppaillaan tätä editissä, niin nähdään sitten vähän, että kun pienennetään riittävän pieneksi, niin miltä se näyttää. No nyt on rajattu niin paljon, että tulee periaatteessa niin kuin kolminkertainen zoomi tähän kuvaan, ja kyllä erot alkaa jo erottumaan aika selvästi tässä. Toi 8K on selvästi niin kuin kohisevampi, mitä toi 4K-matsku. No sitten vielä otetaan viisinkertaisena, niin nyt se on vielä selvemmin näkyvästi tuossa konsolin pinnassa toi kohina, mitä siinä on. Pysäytetään kuva tähän, ja tuosta näkyy kyllä, että toi 4K on selvästi niin kuin pehmeämmän ja miellyttävämmän näköinen, ja kuitenkin vielä kohtuu terävä. Toi 8K sitten taas, niin kyllä kun katsoo niitä liittimiä, niin näyttäisi, että siellä on niin kuin enemmän informaatiota tallessa tuossa kuvassa, mutta sitten toi kohina kyllä pilaa sen, eli tulkitsisin ehkä itse näin, että onko se niin, että kun pikselien määrä kasvaa, niin sitten sitä valoa per pikseli on vähemmän, ja sitten kamera joutuu nostamaan tuota herkkyyttä, eli iso arvoa, että saadaan riittävän valoisa kuva, ja sitten toi kohina tulee mukaan kuvaan sen takia. Ehkä se on niin, en tiedä. Täältä voi myös pakottaa sen niin kuin kuvasuhteen jompaan kumpaan. Mulla on noin, että sitä voi kääntää sitä kameraa. Täältä tosiaan nyt sitten löytyy tämä, että paljonko sitä ennakkonauhoitusta sinne taustalle otetaan, että sinne voi valita vaikka, että siellä olisi 30 sekuntia tai vaikka 5 minuuttiakin koko ajan niin kuin tavaraa puskuroituna. Tässähän on myöskin sisäistä tallennustilaa, 50 gigaa taisi olla tässä kamerassa, että jos jostain syystä muistikortti unohtuu, niin tänne saa jonkin verran kyllä matskua niin kuin tallennettua, että se saattaa joskus pelastaa, mikä on ihan kyllä hyvä. Eri näitä vakautustasoja löytyy sitten. Mulla on täällä ollut tämä horisontin vakautus, eli se koittaa pitää horisontin suorana. En tiedä uskallanko mä sanoa, mutta kun vaimo on kuvannut tällä reissussa, niin olen sen takia laittanut tämän, kun joskus mun kuvaajalla on vähän ollut taipumusta, että se horisontti saattaa vähän keikkua pikkusen vinoon, niin tämä auttaa ehkä asiassa. Mutta sitten tämä Rocksteady-nimellä kulkee tämä DJI:n tämä vakautusjuttu, ja tuosta voi vaihtaa, niin kuin näkyy tästä kuvasta, ehkä en tiedä miten hyvin välittyy sinne asti, mutta kun se pistää pois, kroppaus vähenee, eli nyt meillä on niin enemmän kuva-alaa käytettävissä, mutta sitten pistetään eka, niin pikkasen kropataan tiukemmaksi. Ja nyt ei mennytkään tuosta. Taas kropataan tiukemmaksi, kun tulee tämä Rocksteady Plussa. Tuolta horisontinkin vakautuksesta löytyy sitten pari eri tasoa. Mitä enemmän on tosiaan sitä vakautusta, niin näinhän se tapaa mennä, että sieltä kuvan reunoista joudutaan sitten jättämään vähän pois, että sinne jää varaa sitten niin kuin sitä oikasta sitä kuvaa, että siellä se tarvii se softa sitä liikkumavaraa sitten sieltä reunoilta, että se saa vakautettua sen videon. Sitten tänne saa näitä eleitäkin, mikä on musta ihan ok, että jos nostaa kättä, niin se aloittaa tai lopettaa kuvaamisen ja tämmöisiä. Joskus siitä voi tulla ongelmiakin sitten, jos ainakin joskus on aloittanut videon sillä, että on siinä sanonut, että valinsinööri morjesta ja kamera on lopettanut tallennuksen siinä kohtaa, että ne ei ole aina niin käteviä, mutta joskus voi olla. Tuon eturuudunkin voi valita, että
näyttääkö se siinä niin kuin ison kuvan vai näytetäänkö tämä 16:9, mikä mulla on käytössä, ja sitten reunoilla näitä kuvakkeita siellä, niin sitä saa säätää ja kaiken näköistä puheenohjaustakin täältä löytyy ja muuta tällaista. Ja langaton tiedonsiirto on ihan näppärä, eli esimerkiksi puhelimeen, jos haluaa, niin saa näppärästi tuosta niin kuin siirrettyä sinne DJI-ohjelmaan sitten videot tästä niin kuin langattomasti, ettei tarvitse mitään sen kummempaa, mutta toki sitten yleensä kun mä editoin tuolla pöytäkoneella, niin mä kyllä menen sillä, että mä nappaan muistikortin ja lyön sen sinne lukijaan ja sieltä siirrän sitten tavarat. Mutta tämähän oli mulla niinku testissä tuossa, kun käytiin Mustangilla tuolla Saariselällä tuossa tosi kylmien kelien aikaa nyt sitten vuodenvaihteessa, niin otetaan sieltä tähän materiaalia, niin vähän nähdään, että missä tämä niinku parhaiten toimii tämä kamera ja missä ei. Ekana voisin oikeastaan kommentoida, mikä oli ehkä mulle niinku suurin pettymys tässä. Kyllä se oli se niinku hämärässä ja pimeässä toimiminen, että tätäkin nyt mainostettiin, että pitäisi olla aika hyvä siinä, ja täältä löytyy semmoinen niin kuin yömoodi ihan, mutta se pudottaa tämän 1080p-tasolle sitten, eli HD-tasolle sitten sen resoluution, eli ilmeisesti se sieltä sitten, en tiedä yhdistääkö se jotenkin niitä eri pikseleiden dataa siellä ja koittaa siitä saada sitten niin kuin valoisamman kuvan aikaiseksi vai miten se käytännössä toimii, mutta semmoinen sieltä löytyy. Sitäkin tuli kokeiltua, nyt en ihan osaakaan sitten varmaksi sanoa, että missä kohtaa on sitä käytetty ja missä ei, mutta ei se nyt mitenkään autuaksi tekevä ehkä ollut niin kuin sekään vaihtoehto sitten, että ei siitä vaan mihinkään pääse, että kun kenno on aika pieni, optiikka on pientä, niin ei sitä valovoimaa sitten vaan ole, eli ei nämä nyt niin kuin missään nimessä niin kuin voi korvata niin kuin semmoisia niin kuin oikeita kameroita, missä on niin kuin isot linssit ja kennot ja näin, niin että vaikka kaikki softa ja kaikki tietysti koko ajan menee eteenpäin ja pystyy kompensoimaan, mutta sitten vaan kun pistetään valoja pienemmälle, niin sitten se kohina alkaa kyllä. Ei sille mitään voi. On siinä varmaan parannusta suhteessa noihin vanhoihin, totta kai, mutta ei nyt kannata aivan ihmeitä odottaa siltä mun mielestä. No sitten, mikä näissä action-kameroissa aina on vähän niin kuin vikana, niin nämähän niin kuin tarkentaa äärettömyyteen käytännössä. Eli kun näissä ei ole mitään niin kuin sillä on säädettävää tarkennusta oikein, vaan ne on suunniteltu, että sä voit yhtä lailla niin kuin saada tarkaksi näillä jonkun vuoriston tuolla kaukana kuin sitten jotenkin siinä lähempänä, mutta käytännössä tarkoittaa sitä, että jos kuvaat niin kuin näin vaikka omaa naamaa, niin ei se kyllä kauhean tarkka ole, että kyllä se ennemmin tarkentaa sitten johonkin tuonne vähän kauemmas, vaikka tässäkin nyt se lyhin tarkennus pitäisi olla joku tyylin parikymmentä senttiä tai jotain, mutta aika pehmeitä se kyllä vielä mun mielestä on siinä kohtaa, että jos me tästä otetaan kokeeksi, pistetään tohon noin kuvaamaan meikäläisen naamaa, ja kamerahan on aika lähellä mua, mutta näette, että kuvaan tulee kyllä aika paljon kaikkea muutakin, ja ei ole kyllä ollenkaan niin terävä, mitä itse toivoisin. Semmoiseen vlogauskäyttöön tämä mun mielestä sitten niin tavallaan on vähän huono just sen takia, että kun siinä pitäisi kuitenkin saada teräväksi se kaveri, joka siinä puhuu, niin nuo action-kamerat kaikki vähän niin kuin kyllä pikkasen nyrjähtää siinä kohtaa, kun niitä nyt ei ole oikeastaan niin kuin tarkoitettu siihen, no ainakaan sillä kunnolla, että kun sitten toisaalta sille pitää sitten kuitenkin saada sitä niin kuin isoa laajaa kuvaa kaukaakin, niin ei se vaan oikein siihen niin kuin pelaa. Että lopulta mun mielestä hyvä puhelin on ehkä parempi siinä, että jos haluaa semmoista sen tyyppistä kuvaamista tehdä, niin kyllä siellä niin kuin paremman kuvan siitä omasta naamasta varmasti saa mitä tuollaisella action-kameralla. Ja se tuli myöskin hyvin esille siinä, kun siinä reissun päällä kuvasi tuolla, ja mä olisin halunnut sieltä niin kuin vaikka auton mittaristosta vähän ottaa jotenkin kuvaa, että okei, nyt on vaikka näin kylmä tai aitahan näin kovaa tai on näin paljon akkua tai jotakin muuta, niin kyllä se aika suttua on sitten, koska se on niin laaja se kuvakulma siinä, että tämä pitää viedä tosi lähelle, että siitä saa jotenkin selvää. Ja sitten kun niin tekee, niin sitten se taas tarkennus menee ihan pieleen, niin se on semmoista mössöä sitten, mitä sieltä tulee. Niin ei se oikein niin kuin semmoiseen kanssa sovellu, että siellä auton sisällä, kun mä kuvaan, niin tämä sopii kyllä varmasti siihen, että mä laitan tämän sinne niin kuin tuulilasin vastakkaiseen kulmaan kiinni imukupilla ja pistän sen kuvaamaan mua sieltä, niin se on riittävän kaukana sitten jo, että saa järkevää kuvaa, mutta ei tosiaan sovi siihen, että sillä sitten niin ottaisi jotakin lähikuvia siinä sitten auton mittaristosta. Mutta sen sijaan, missä tämä niin toimii hyvin, niin just siinä actionin kuvaamisessa, eli siinä vaikka nyt otetaan sitä pulkkamäkikuvaa, kun niin päästelin siellä tämän kanssa alaspäin, niin olihan tämä tosi näppärä. Tämä on niin kuin tässä kepakon päässä tukevasti, tuohon kun sen mätkäsee noin ja
noi leuat, no nyt se lukittu sinne noin, niin se kyllä pysyy tuossa tosi hyvin ja mä voin säätää sen niin kuin mä haluan ja pitää sitä täällä näin ja välillä kääntää vaikka toisinpäin ja se on aika näppärä kyllä niin kuin siinä sillä lailla käyttää ja totta kai niin kuin minkä tahansa action-kameran tämän voi kiinnittää sitten vaikka päähän tai tuohon tai mihinkä keksiikin sitten erilaisilla niillä kiinnikkeillä. Tässäkin tuli muutama semmoinen niin kuin joku tarrakiinnike ja mitä tulikaan mukana sitten, mutta että koska tässä on tämä sama ruuvisysteemi, mitä vaikka näissä GoProssa on, niin kuin ihan vastaavasti, niin noi kaikki kiinnikkeet, mitä mullakin on ennestään, niin sopii tähän suoraan sitten, niin se on kyllä hyvä. Sitten mä saan niitä imukuppijuttuja vaikka käytettyä sitten autossa. Nimensä mukaisesti toiminnalliseen kuvaamiseen tämä sopii mielellään niin kuin aika hyvässä valaistuksessa, eli päivällä tai sitten vaan semmoisessa hieman hämärässä, että sitten jos alkaa mennä oikeasti niin kuin pimeämmäksi, niin kyllä se sitten on jo aika vaikeaa tällä. Riippuu tietysti mihinkä on tottunut ja mitä siltä kuvalta niin kuin odottaa, mutta mun mielestä ei kannata kyllä liikoja odottaa siltä osastolta. Että action-kamerana hyvä, vlogauskamerana huono tai tämmöisenä niin kuin yleiskamerana mun mielestä huono. Ei tää, jos ajattelee, että ostan tämän ja kuvaan tällä kaiken, niin ei ole mun mielestä hyvä idea. Ei tämä käy siihen. Jos käyttää vaikka hyvää puhelinta kaverina, niin sitten jo niin kuin onnistuu. Mutta vaikka voisi luulla, että tämä on siis niin kuin kamera ja sitten kun puhelin on niin kuin puhelin, jossa on sitten vaan kamera mukana, niin voisi kuvitella, että tämä olisi niin hyvä, että tällä pystyisi tekemään niin kuin kaiken, mutta ei se ole näin. En tiedä, tuleeko joskus action-kameroihin samaa mitä puhelimissa, että siellä on niin kuin 2 tai 3 kameraa niin kuin siinä samassa paketissa. Miksi ei voisi tulla, koska sehän niin kuin muuttaisi tämän tilanteen aivan täysin, että siihen saisi niin kuin sitten taas huomattavasti niin kuin tiukemmalla rajauksella olevan optiikan ja sitten saisi sitä lähikuvaa niin kuin tarkasti ja muuta. Ja siinä olisi sitten kaverina kuitenkin tämä, niillä saa sitten niin kuin sitä laajaa toimintaa kuvattua. Niin semmoisen mä voisin kyllä haluta. Tehkää sellainen. Sitten sillä pärjäisi niin kuin jo aika monessa. Ja totta kai tämmöinen action-kameran yksi hyvä puoli on, että ei tarvitse rikkoa sitä puhelinta, jos menee vähän johonkin rajumpiin juttuihin, että kun tämä tosiaan kestää vettä ja varmasti kestää kolhujakin aika hyvin ja muuta, niin tätä voi ehkä riepoa sitten vähän enemmän kuin puhelinta. Ja tähän tietysti voisi laittaa vähän suojaa sitten näihin näyttöihin vielä, niin sitä paremmin ne varmasti kestäisi sitten vielä. Ja saahan tähän varmaan kaikennäköisiä häkkejä sun muita sitten niin kuin tarvikkeena. Jos ei orkiksena, niin varmaan noin rupeaa noin kiinalaiset valmistajat ainakin tekemään kaikennäköistä. Eli toivottavasti tästä on jotakin apua nyt, jos mietit tämmöisen ostamista. Vähän tiedät, että mihinkä tämmöinen niin kuin käy ja mihinkä ei. Ehkä saatat tietää ennestäänkin, jos olet näitä action-kameroita käyttänyt, että niissä on näitä tiettyjä rajoituksia. Mutta mulle tämä oli siinä mielessä pettymys, että mä odotin ehkä vielä vähän enemmän kuitenkin sitten täältä niin kuin kuvan laadulta. Mutta kyllä siinä ne rajat taas tuli vastaan sitten, mitä näillä niin kuin kennolla ja optiikalla voidaan saada aikaan. Mutta sen sijaan tässä on tosi hyviä ominaisuuksia niin kuin just sen action-homman puolelta, että just se tosi nopea käynnistyminen, sä voit vetää tuon taskusta ja napsia heti, homma toimii ja pääset kuvaamaan ja niin kuin sillä on niin kuin tosi helppo käyttää. Et on se helpompi kuin puhelin jopa. Mullakin tosiaan laskettelemassa se oli mulla tässä taskussa näin ja sitten mä saatoin vaan napata sen siitä ja pistää päälle ja sitten mennään. Hintaansa nähden mun mielestä ihan asiallinen peli. Kyllä mua kiinnostaisi, jos tulisi semmoinen niin kuin action-kameran ja järkkärin välistä tavallaan semmoinen niin kuin välimuoto, että se olisi ehkä niin kuin fyysiseltä kooltaan vielä aavistuksen suurempi kuin tämä. Siellä olisi isompi kenno, siinä olisi isompi optiikka, mutta se olisi kuitenkin niin kuin semmoinen aika kompakti ja sillä saisi niin kuin hyvää kuvaa aikaiseksi ilman, että se olisi semmoinen niin kuin minijärkkäri kuitenkaan, mitä niitäkin tietysti on erilaisia on. Johonkin sinne olisi niin kuin mielenkiintoinen saada joku semmoinen veikeä kamera, joka olisi niin kuin helppo, nopea käyttää, mutta sitten kuitenkin tarjoaisi kuvanlaadullisesti enemmän kuin mitä nämä nykyiset action-kamerat pystyy. Tämmöisiä pikakokemuksia tästä ja pistähän kommentteihin, mitä kokemuksia sulla on tästä tai muista kameroista. Onko sulla Insta360 kamera, mitä olet siitä tykännyt, tai uudet GoProt, mitä olet niistä tykännyt. Mulla ei ole kumpaakaan, mulla on tämä. Niin saa kommentoida ja mä jatkan tämän käyttämistä varmasti niin kuin aina silloin, kun sille sopiva käyttökohde löytyy, niin silloin kun ei isoja kameroita ole järkeä kuljettaa mukana tai tunkea mihinkään hankaliin, likaisiin, ikäviin paikkoihin, niin silloin tämä varmasti hyppää kuvaan mukaan. Ei mitään, kiitoksia tästä, palaamme, pysykää komiana, morjesta!